No niin, Keuli ja Huuko täällä taas ja tänään kuvaamme siis Suzuki S1 esittelyvideon. Ja tässä on siis minun S1 mopo. Tässä on vähän tarraa. Tällaista tarraa. Perussettiä täällä ja näin. Etuvalo ihan perinteinen. Metrokin renkaat. Täällä sitten moottorissa ihan Suzukin perinteinen koppa. Yamahan teharilla toimiva. Täällä on vauhtipyörä tietysti, mutta en kestä repiä tuota irti. Siinä on se ketjut ja siellä on tässä siis tämmönen raatomopo. Ja tällainen siis. Tästäkin moposta tulee sitten videoita myöhemmin YouTubeen ja no niin, eiköhän se ollut siinä. Nähdään näissä seuraavassa videossa. Heippa!